Hyvät Oulun vaalipiirin äänestäjät. Olen Mika Flöyt, yhteiskuntatieteiden maisteri, pääaineena kansainväliset suhteet ja politiikka, ympäristöpolitiikan ja kestävän kehityksen painotuksella. Olen osallistunut ilmasto-, kemikaali- ja kestävän kehityksen neuvotteluihin niin YK:ssa, Arktisella ja Pohjolassa. Viime vuosina olen tullut tunnetuksi kaivoslain kriitikkona niin Kuusamossa, Lapissa, Kainuussa kuin Oulun eteläisessä. Olen kotoisin Kuusamon Nissinvaaran kylältä ja nuoruusvuoteni vietin kalassa Kuusamon koskilla. Me kuusamolaiset emme halua Kitkajoen juomasuon uraanikultakobolttia kaivosta Kitkaruka-Oulankaan alueen. Kaivoslaki tulee uudistaa, että kuusamolaiset saisivat lopulta rauhan. Haluamme kaivoskeskustelun loppumaan ja rauhan kehittää muita elinkeinoja. Kaivoslaki pitää uudistaa myös monesta muusta tunnetusta syystä, jotka ovat olleet mediassa. Henkilökohtaisesti kannatan kansalaisaloite Kaivoslaki nyt -sisältö. Toivottavasti sinäkin allekirjoitat sen. Kalamiehenä ymmärrän myös sen 10 Pohjois-Pohjanmaan ja Kainuun padotun virran jokivartisten tuskan. Vaelluskalat tulee palauttaa vesistöihin vaikka kalatien lailla. Esimerkiksi Oulu ja Iijoen vesistöihin. Velvoitteet tulee muuttaa niin, että vesivoimayhtiöt kustantavat ja rakennuttavat sekä palauttavat vaelluskalat. Olen uusiutuvan energian puolesta. En kannata Fennovoiman uraanivoimaa, enkä Talvivaara Terrafamen uraanituotantoa. Ilmastonmuutosta torjutaan energian säästöllä, energiatehokkuudella ja energiaremontilla, joka mahdollistaa sen, että meistä kaikista voi tulla sähköverkkoon energian tuottajia. Energiaremontti luo myös uutta yrittäjyyttä ja innovaatioita niin maaseudulla kuin kaupungeissa. Edistän puurakentamista, liikennebiokaasua olemassa olevalle autokannalle sekä ruokatuotannon turvaamista. Kaikki ne ovat tarpeen voimistuvan ilmastonmuutoksen aikakaudella. Suomen menestys perustuu hyvään tasa-arvoiseen koulutukseen, yhdenvertaisuuteen ja sopimusyhteiskunnan turvaamaan kunnioittamiseen. Kaikki hyviä arvoja maailmanmurrosaikoina. Eriarvoistumiskehitys on pysäytettävä. Yhteiskuntamme mittari on se, miten kohtelemme vähävaraisia, asunnottomia ja vanhuksia. Yhteiskuntamme pystyy parempaan. Hyvä laadukas perusturva ja mahdollisuudet ihmisten selviytymiseen on turvattava hallitusohjelmassa. Olen valmis sinun, teidän, asiamieheksenne eduskuntaan. Valitse minut, äänestä, lupaan tehdä kaikkeni ja vähän enemmän. Kiitos.